on Lind numero 27 hyökkäin. Lindiksi on kutsuttu pitkään, että ihan sukunimestä tulee, että ei ole sen enempää. Sitten on tietty keksitty kaiken maapilan nimiä ja hauskuttaa, mutta ei ole, niin, ei ole mitään yhtä isoa tavalla, että Lindi on se nimi. Mutta Linnuksi ei sanota? Ei sanota. Jotkut harvat sanoo, että kyllä sitäkin joskus kuulet. Että. Mä oon tollanen monipuolinen, että pystyy vähän kaikkea tekemään. Että, taistelen ja raastan kentällä ja kaikkeni teen. Että. Sillä mennään. Tietty mestistä olisi kiva päästä pelaamaan ja yritän kehittää itteeni pelaajana. Ja, kaikki fyysiset ominaisuudet parempaa kuntoa ja jäällä kehitystä sitä kautta. Mitäs joukkueen tavoitteita? Mahdollisimman hyvää menestystä ja olisi kiva saada todella yhtenäinen joukkue ja sitä kautta niin kuin menestys luultavasti tulee. Kyllä se toi Korhosen Joona, että se on, se on ollut aika räväkkä noissa maalintekodrilleissä. Sanotaan se nyt tässä. Mä oon B:ssä aloittanut jokereissa ja tää on nyt kolmas kausi jokereissa, että on tässä nyt jonkin aikaa oltu jo. Tää vaikutti hyvältä vaihtoehdolta itselle ja tietenkin todella siisti olla tässä mukana. Että, kyllä se on iso juttu, että isä on pelannut pitkään jokereissa ja junnusta lähtien on ollut niinku jokerifani. Ja vaikka en ole nuorena poikana pelannut vielä jokereissa, niin ei siis sitä tarkoita, että tavallaan jokerit olisi se juttu. Että, kyllä se on. Kyllä mä sanoin, että isompaan tulee toi Jani Rita. Et siitä on kuullut hauskoja ja hyviä tarinoita isältä. Ja silloin se on, kai se on tossa junnuna, kun on käynyt katsoa pelejä, niin jotenkin jäänyt mieleen, että vahvana pelaajana tullut mieleen. Et oli se kyllä iso apu. Ja aina kun niinku välillä meni vain huonosti peli, niin kyllä se sit kun saatiin yksi maali, kaksi maalia, niin kyllä se siitä alkoi sit, tavallaan tämmönen mylly lähtee käyntiin, että sieltä sitten tultiin aina. Ja välillä tulee hakattua pikkuveden kanssa änäriä, että siinä sitten on kova huuto, että Kuopio talon kingi tämän suhteen. Välillä joudun poistumaan nöyränä poikana, että pikkuvedet saanut kovaa jälkeen. Niin. Ehkä toi Joker-leffa, että se on ollut kyllähän niitä on paljon mitä on tullut katsottu, että Harry Potterit on hyviä ja Spider-Man, joka on sitten ihan mukava ollut. Te ei ole juurikaan niinku ykköstä. Varmaan toi Pako. Se on aika tommonen, tässä nyt sanois, tiivis tunnemainen, että koko ajan tapahtuu. Varsinkin ekat pari kautta, niin on kyllä hyvä seuraus. Viime vuonna vastasin kyselyyn, että Reiviluola. Olisiko se sitten Scooterin joku, en ole varma biisin nimeä, mutta tämmönen kova jynkytysbiisi. Ja saa syttyä ne peli. Odotan innolla teidän suurta kannustusta jokaisessa ottelussa.